Tervetuloa mittavan mökkiremontin pariin. Tänään me vaihdetaan tämän keittiön ikkunan tilalle parvekkeen ovi. Kirjoitin tuohon sen oven mitat, eli 990-2150. Mutta ensin meidän pitää tehdä tästä aukosta oikein kokoinen. Sen aukonhan pitää olla sivuttaissuunnasta ja ylhäältä sentin isompi kuin se ovi tai oven karmit. Me tehdään sitä 1020-2160. Tuohon tulee meidän runkotolpan reuna ja me vedetään tietenkin kakkosvitonen tonne ylös asti. Et siitä tulee jämäkkä. Näköjään me joudutaan poistamaan tämä ja tuo kokonaan, mutta se ei meitä haittaa. Ikkunat pois jo. Kokeile ruuvata noita karmeja irti. Noin. Noin. Mä luulen, että täällä on semmoset ruuvit, missä on peetset kolmonen kärki. Sillä on tosiaan väliä, että kummanlaisen ristipään sä laitat tonne, koska peetsetassa on tavallaan kaksi semmoista ristiä päällekkäin. Ja PH:ssa on vain yksi. Että jos joku sanoo sulle, että no se on ristipääruuvi, niin se ei välttämättä vielä kerro, että minkälainen ristipääruuvi on kyseessä. Voi vetää puukkosahalla ympäri tämän. Mulla on tässä tämmönen terä, mikä on tarkoitettu puulle ja metallille. Täällä on nämä kiilat, niin nämä pitäisi saada irrotettua sitten. Kokeillaan, lähteekö tää vasaralla lyömällä irti. Laitetaan puuta vähän sinne väliin ja vaihdetaan tähän tämmönen puuterä. Nyt kun siellä ei enää pitäisi olla metallia. Tällä saa varmaan vähän helpommin noin kiilat tosta tieltä pois. Kyllä se niinku tukevasti on tässä ilman noita ruuvejakin. Täytyy myöntää, että aika taitavasti on lyöty niin kuin tälle kyljestä läpi. Nämä on vielä tämmöiset ankkurina ollut, missä on tuommoiset jurmut. Siellä se on. Tässä näkee, että kuinka hyvä liimapinta noissa on noissa nauloissa. Sieltä tulee mieluummin kanta läpi, kuin että se naula lähtee irti. Kannaan peitelangat pois tästä. Jas myykit. Piirsin tähän sen runkotolpan vatupassin kanssa. Ja mä sahaan sen nyt tonne alas asti melkein.
Tää on paras vetää tästä käsisahalla. Tästä saa ehkä just sen verran paneelia, että pystyy tekemään tän sitten umpeen. Noin. Noin lähti runkoleijona irti. Noin. Tässä on tuo alasideppu pultattu kiinni. Me joudutaan tehdä kolo tuohon pultin kohdalla. Pikku kolo siihen. Tässä on joku tämmönen puu tiellä. Sitä pitää taltata vähän. Miesten multikutterilla. Nyt sen pitäisi mennä sinne ja hyvin. Se on tosi menevä. Katsotaanko se jotakuinkin suorassa? On todella suorassa. Sitten vaan 90 nauloilla kiinni. Pidinpä jotenkin löysästi kiinni. Noin. Sen takia mä laitoin tuohon 2/4. Että sinne ei olisi mahtunut 2/5. Ja sen päällä pysyy ihan hyvin 2/5 sitten. Nyt me laitetaan tänne pystytolppa. Ja sit me laitetaan tänne uretaania. Toi tulee tosta ihan pikkusen yli. Tosta ei tarvi kuin pontti ottaa pois. Näin me saatiin pontti siitä pois. Vähän siistitään tosta. 2/5/3. Mä huijasin teitä, että mä laitan tähän 2/5. Tuli vähän semmonen aivopieru. Eli tää on siis 2/6. Senhän pitäisi olla suorassa, kun tää on vähän potkuri tää meidän lankku. On se vähän muutenkin kiero. Me saadaan tältä puolella ehkä paremmin katsottua se. No se on todella lähellä suorassa. Se on jännä juttu, että se riippuu kummalta syrjältä sitä kattoa, että kuinka suorassa se on. Tää oli meidän ainut 2/6, mitä oli jäljellä, niin tää oli vähän pakko käyttää tää kiero. Tää nyt on paljon kierompi kuin mitä mä olisin halunnut, mutta sille ei voida mitään nyt.
laitan tähän parit laudat, että saan kävelytettyä ton oven tuonne sisään. Jos ei se sieltä meinaa nostamalla tulla, niin vähän auttaa tällä sorkkaraudalla, niin saadaan se tuolle kohdalleen paremmin. Nyt se on niinku tässä. Se pyrkii nyt kaatumaan tänne päin toi ovi, niin laitetaan siihen stoppariksi tuommoinen ruuvi. Halutaan laittaa tää ovi suoraan, ettei se aukee itsestään tai mene kiinni itsestään. Se heittää 5 milliä 180 matkalla. Eli sitä pitäisi kääntää tonne ylhäältä tonne ulospäin. Tässähän ei ole mikään suorassa tässä talossa, kun tää on niin vaan... Toi on aika lähelle suora toi. Voidaan ton mukaan asentaa se. Mä laitan tähän kipsilevyn palat näin. Me halutaan asentaa tää ton kepsilevyn kanssa samalle tasolle. Me saadaan siihen nätit peitelistat sitten ja ulos tehdään smyykit. Se on ihan tasan sieltä nyt. Tää varoo, että mä kaadan tätä tonne ulospäin. Siihen riittää tämmönen ruuvi. Noin. Noniin, sit me tönästään se tonne. Sehän ei mahdu kaatua tänne päin, koska täällä on noi stoppariruuvit. Ennen kuin me työnnetään se tän raon päälle, niin me laitetaan tietenkin tänne uretaania. Noi, nyt mä voisin yrittää saada se tänne asti. Ja ruuvaan sen kiinni tosta. Laitetaan 3 ruuvia per karmi ja sitten niiden viereen lyödään kiilat. Sieltä ja nyt kun ovi on paikallaan, niin rakennetaan toi tietenkin tosta umpeen. Meillä on onneksi tuolla jemmassa paneelia, että saa uloskin paneelit. Saattaa olla vähän eri väristä se paneeli, kun tää on 30 vuotta ollut tuossa ulkosalla, niin ehkä pikkusen tummun. Me lyödään tuohon myös tuulensuojalevyksi kipsilevy. Se tulee nyt sitten sentin tänne päin, mutta tehdään siitä muuten hyvä ja tiivis, niin kyllä se kelpaa meille. Tähän laitetaan kans tämmönen 20 millin lauta. Tähän tulee sitten se panelointi päälle. Jos ihmettelet, mistä mä nää lautat keksin, niin lastauslavassa sattuu olemaan just sopivan paksusta lautaa. Koska hätä keino keksii. Pikkusen pitää kaventaa.
tuulensuojalevythän asennetaan normaalisti ulkoa päin, mutta tässä oli paljon helpompi tehdä näin. Järin suurta merkitystä, että kummalta puolella se on ruuvattu. Saa levyjä, ettei mä viittis semmoista niinku tän takia ostaa. Onko se totta, että tämä sopii tänne? Kaksi.